No niin, kuulkaas, tänään ollaan tämmöisissä kuvauksissa. Haluatko miljonääriksi? Piti ihan erikseen kysyä lupaa, että saako täällä edes kuvata, mutta sain juuri vastauksen, että kyllä. Eli siis joo, minä ja Miklu ollaan Haluatko miljonääriksi -ohjelmassa, joka kuvataan tänään, mutta tulee sitten joskus myöhemmin. Helmikuussa 2019, jos ymmärsin oikein. Ja jos ollaan rehellisiä, niin mua pikkasen pelottaa tää, koska minä ja Mike ollaan niin tyhmiä, että me ei vaan tiedetä mitään perusasioita. Niin, pikkasen jännittää, että jos me nollataan itsemme, mutta se jos tapahtuu, niin tapahtuu. Kato, kuka sieltä tulee! Mikä todennäköisyys, että just kun mä vlogaan, niin sä tuut sieltä. Ei muuten ollu oikeesti. Piarasiksä? Joo. No parempi tässä kuin tuolla studiossa. Joo, mennään sisään. Mikä kelaa, että näillä on varaa jakaa miljoonia telkkaris ja vielä tarjoa näin hyviä aamupaloja? Ja tämmöstä vettä. Tää on niinku oikeet vettä. Niin, ennen saa tätä auki, tää on niin kallista. Oot sä yhtään treenannut tätä varten? Kenenkaan mä oikeesti tullut? Sori, sano vaan kun oot valmis. Mä voin tehdä tätä myöhemmin. Okei, sä voit tehdä myöhemmin. Niin, oot sä yhtään harjoitellut tätä? Joo, mä äsken googlasin yleistietokysymyksiä, koska mä en tiedä paljon Suomesta, enkä esimerkiksi jääkiekosta. Niin jos mä sanon jonkun tosi helpon jääkiekokysymyksen väärin, niin muthan heitetään jostain kalliolta. Joo, mut muista, että mä oon siinä vieressä ja mäkään en tiedä. Et sitten meidät niin molemmat heitetään. Mut sut on todennäköisempää, että sut heitetään, koska sä oot vanhempi. No joo, okei. Mike, oot sä kokeillut avaa tosta, missä lukee avataan tästä? No yritä ite. Okei, okei. Jos on niin viisas, niin yritä ite. Auki. Noitko sitä hienoa? Avasit pulla. No sä et oo vieläkään avannut. Onko? Oh. No kato. Yhtäkkiä osasit itekin avata. Joo. No niin, hyvä. Ja nyt toi vesi niinku kuohus sun puhelimelle. Miten menee, Mike? Ootsä valmistit tähän älykkyystestiin? Nyt tuohon jäi noita jälkiä tässä. Oh my god. No otetaan uusi. Tän takia sunkaan aina niin kiusallista. Nyt tästä nyt tulee vielä tästä lisää. Nyt niinku... No otetaan uusi sitten. Onneksi kello on vähän, niin voit syyttää sitä. Nyt on maski takana, mikä meinaa sitä, että mulla on taas meikkiä naamassa. Me ollaan siis täällä kilpailemassa silleen, että jos me voitetaan, niin ne menee hyväntekeväisyyteen ne rahat, että ne ei tuu meille. Ja meidän hyväntekeväisyyskohde on semmonen kuin Aulis Rytkönen rahasto, joka tukee nuoria, että ne pääsee urheilemaan, koska mulle nuoruudessa urheilu oli tosi tärkeä asia. No niin, käydään katsoa, että minkälainen on tää Jaajon huone. Ei, mennään vaan suoraan sisään. Joo, mene vaan. Moikka! Hei! Me tultiin vähän katsoa, että... Veljekset, welcome! Kuvassa. Kuvassa. Joo. Sulla on sitruunoit täällä. Tiedätkö sä, tämähän on siis semmonen juttu, että multa aikoinaan kysyttiin, kun aloitko miljonääriksi -ohjelma alkoi, että onks Jaajo jotain, mitä sä haluat sun huoneeseen? Mä en edes tiennyt, että juontajalla voi olla oma huone. Sitten mä en keksin mitään muuta, mutta silloin oli hirveä trendi, että kaikki halusi aamuisin juoda sitruunavettä. Niin mä sit vaan sanoin, että mä haluaisin mun huoneeseen sitruunoita ja vettä. Mut ei jätkä, tää mun täytyy näyttää teille. Siis... Herra, jästäs. Kato kenkävalikoimaa. Mike, sun lenkkarit jää kakkoseksi. No en tiedä, mutta aika lähellä. Totte niin junnuja, että ette muista, mutta mä aloitin aikoinaan semmoisessa ohjelmassa kuin Räsypokka. Sub-TV:llä se pyöri ja tilanne oli semmoinen, että mun ensimmäinen palkankorotus oli se, että mä sain pitää mun esiintymiskengät. Siitä mulla on jäänyt vähän semmoinen niin kuin fiilis, että siitä täytyy pistää paremmaksi. Nyt haluatko miljonääriksi -ohjelmasta, kun nämä kausi alkoi, niin mulle tuli Saksasta siitä justiinsa 3 paria lisää kenkiä. Ja haluatko miljonääriksi -ohjelmassa on puvustaja, joka on laittanut mulle tähän näin 18 jaksoon esiintymisasut. Ja sitten tää on numeroitu tälleen, että jakso numero 1, valkoinen paita, musta rusetti, biker liina, mustat kengät, farkut ja musta vyö. Ja hyvät naiset ja herrat, tänään kun tässä kuvataan päivän ensimmäistä ohjelmaa, niin mä oon vähän niin kuin toiminut sen mukaan. Ja sit tossa noin on noin kaikki kravatit ja rusetit ja muut. Ja sit te ette tietenkään saa hirveän usein, vaan te hukutte fanin lahjoihin, niin aiku mulla on kivaa, hei, mulle tässä on esimerkiksi tulee luos toi. Kuvassa ensimmäinen kala, jonka olen virvelillä uistinta heittämällä saanut. Miksei meillä tullut tämmösiä näin
Herran jestas, mikä kokoinen. Älä. Ja nyt sä puhut hauesta. Toi pikku lapsi on saanut tollasen kalan. Kyllä. 9V Jami. Jami Valpas on saanut. Aika kiva juttu. Onko jotain tiettyjä semmosia säännöksiä, mitä tää ohjelma formaatti antaa, kun tää on tosi perinteinen ohjelma? Niin varmaan jotain löytyy. On. Mä en esimerkiksi saa tavata kilpailijoita ennen ohjelmaa. Hei hetkinen, mitäs jatketaan? Ups. Ei tämmöinen minne. Ei. Joo, ei. Joo, mä en siis saa tuntea ketään, joka tulee pelaamaan. Tää julkisjakso nyt on vähän poikkeus. Joo, mulle tulee pitkä lista aina skabailijoita. Mun pitää tunnistaa sit niistä, että onko siellä ketään tuttuja. Jotain vanhaa luokanopettajaa tai jalkapallovalmentajaa tai muuta. Joo, niitä ei saa olla. Mä en saa auttaa kilpailijoita niissä kysymyksissä. Mutta mun pitää muistuttaa oljenkorsista. Ja sit mun pitää kuristaa sieltä se vastaus. Ja mitäs muita? Ei saa olla hupparia päällä. Pitää no ei, kyllä tää vähän niinku kuuluu tähän hommaan, että lauantaina vedetään aina smokki päälle. Ja eipä siinä mitään, muuten rennolleet kemenki. Okei, Mike, me ollaan nähty nyt meidän vastustajat. Onks meillä mitään chanssiä? Ne vaikutti vähän hitailta. Jep. Siis, mä oon niin kova CSS ja sä oot niin kova lolis. Et musta tuntuu, että me ollaan nopeita, mutta se, että tiedetäänkö me se alkukysymys edes, niin se on eri asia. Se on todellakin eri asia, nimittäin mä en tiedä mistään mitään. En mäkään. Mä haluan vaan päästä pelaa. Jep. Aletaan pelaa! Seuraavaksi kuitenkin on treenit, käydään nopeasti läpi, että mikä on homman nimi. Ja ennen kaikkea päästään näkemään se studio, joka on varmaan aika hulppea. Wow. Tämmönen tää on, Mike. Tänään on palkkapäivä. Kovemmallakin tämä. Mike? No? Tossa me istutaan. Ei noilla pikkujakkaroilla. Meidän pitää päästä tohon. Jonain päivänä mä istun myös tässä. Noniin. Lopeta se unelmoiminen. Sä et oo koskaan Jaajomike. Sä et oo koskaan. En olekaan, kun mä lämmitän sen penkkiä. Se on jo aika paljon. Tää antaa meille pienen etulyöntiaseman. Se tykkää meistä. Kato nyt, se on lempeällä tuulella sitten. Ehkä antaa vähän vinkkejä. Jee, vinkkejä. Noniin, älä nyt koht se... Oot sä liian kuuma, totta. Sit se hikoilee. Parempi. Sitten lähti käyntiin harjoituskierros. Mikä back Helsingissä ja Rohi back Helsingissä. Kaikilla oikein, mutta nopeampana Rohi back! Loistavaa! Oh, kiitos. No niin, tää oli nyt harjoituskierros ja mä voitin tän. Nyt näyttää hyvältä. Nyt mä oltiin nimittäin tosi nopeita tossa äskeisessä. Mä olin kymmenesosan jäljessä siitä ensimmäisestä. Kyllä me tehdään tää. Just näin. Meillä on nopeat sormet. No. Tää on kyllä aika erilainen toisesta kuvakulmasta tää studio. Olisiko sulla meille mitään vinkkejä? No, mä sanoisin näin, että älkää jännittäkää, luottakaa itteen, että olette kuitenkin nuoria kavereita ja seuraatte mediaa ja tiedätte paljosta paljon, niin kyllä mulla on vahva epäilys, että ette mene enää pitkälle, ellette te hölmöille, mikä on kuitenkin sit se toinen teidän leipälaji. Se on kyllä niin kuin lähes ammatti nimikeen, hölmöilijä. Onko semmoinen riski, että te tänään pellelemällä putoatte pois? Mä en usko, koska musta tuntuu, että me vedetään tää aika tosissaan. Joo. Siis me ei koskaan pelleillä, etenkin kun on kilpailusta kyse. Okay. Sitä ei tule kyllä tapahtua. Niin. Muistakaa toi. Kuinka pitkälle sä veikkaisit, että sä pääsisit, jos sä pelaisit? Toi on hyvä kysymys. Mä oon viimeiset 12 vuotta kuitenkin aamuyksissä lukenut joka aamu Iltalehden, Iltasanomat ja Hesarin. Mä tiedän niin kuin aika suunnilleen, miten maailma makaa viimeisen 12 vuoden osalta. Jos ne kysymykset menee niin kuin siitä kauemmas, niin sit se on herra haltuun. Kyllä mä katson paljon dokkareita ja seuraan kaikkia tubettajia, niin mä tiedän jopa vähän niin kuin siitäkin genestä jotain. Niin kyllä mä luulen, että mä aika pitkälle pääsisin tässä. No niin, nyt lähtee kilpailu käyntiin ja pitää jättää kamera tänne, joten nähdään. Mä laitan sen. Älä viitti, kun täällä on tää tubeen juttu, että pitää niinku sulkea. Sanoin, että laittaa tän pois päältä. Joo, no, mä olisin laittanut, kun se ovi oli kiinni, niin sit mä olisin laittanut sen kiinni. Joo, mutta eikö niitäkin alkanut jo tulee? Mike, mitä sä oikein teet? Vielä tommonen rikollispipo päässä. No ei, kaikki otetaan mikä irtoaa. Niinpä. No niin, kuvaukset takana päin. Ja no, tuliko 1 000 000 euroa, Mike? Kerroppas katsojille. Näette sitten. Se on just näin, näette sitten. Me ei saada kertoa teille yhtään mitään. Me ollaan kuulkaa semmosia viilipyttyjä, että mitä ei kerrota.
Voi kyllä sanoa, että taidan mennä nyt pankkiin. Älä kerro. Sitä paitsi tää oli hyväntekeväisyysjakso, että me ei saatu tästä yhtään mitään. Hyväntekeväisyys. Mike Buck, TMI. Vai semmonen rahasto? Joo. Okei, okay, just näin. Kiitoksia erittäin paljon. Ei mitään. Hauskaa päivää, jätkä, onnea ja menestystä. Ja muistakaa, lauantai-iltaisin, haluatko miljonääriksi? Kello 20. Ja me ollaan aikaisia.